Ja hei vaan taas kaikille, Mikko tässä ja Stories Untold jatkuu. Viime videon kommentteihin tuli ehdotus, että pistäpäs noi tekstitykset päälle. Niin sit mä huomasin, että hei, täällähän on tämmönen options-nappi. Tsekatkaa näitä optioita. Juman kautta näitä on paljon. Mutta seuraavaksi luvassa kolmonen, The Station Process. Katsotaas millainen se on. Nyt mä en pelaa iltamyöhään, eli täällä on pikkasen valosampaa täällä mun kämpässä, mutta saa nähdä, miten se tähän tunnelmaan vaikuttaa. Myöskin tänään on kulunut 7 vuotta siitä, kun mä mun ensimmäisen läpipelun, ensimmäisen osan upin YouTubeen, ja sen kunniaksi mulla on idea, mitä mä ehkä tekisin. Se video saattaa tulla huomenna, se video saattaa tulla jossain lähiaikoina, en ole varma, mutta oon tekemässä jotakin pientä erikoista spesiaalia sitä varten, että oottakaa sitä. Mä veikkaan, että te tuutte tykkäämään sitä enemmän kuin mitä mä, sanotaan näin. Oo, kattokaa näitä kaikkia nostalgiavehkeitä, mitä meillä tässä on. Station 3, do you read me? Give me a sign, man. This storm is getting pretty wild. Kuinka kohmeessa tämä meidän äijä on, kun se liikkuu näin hitaasti? Come on, 3, log in. Quit fucking around. Okei, joo. Sanon tässä vaiheessa, että tää nyt ei ole ihan täysin blind niinku pelu enää, koska tää on huomattavasti enemmän aikaa vievä chapteri kuin mitä ne 2 aikaisempaa oli, koska tässä pitää niinku lukea kaiken maailman kooditaulukkoja sun muita. Niin mä olen jo jonkin verran pelannut tätä eteenpäin. Mä sitten lopetin. Koska siis niinku joku 50 minuuttia sitä, kun mä luen niitä taulukkoja sun muita. Niin mä nyt aloitin uudestaan. Ja mä sanon sitten, kun mä en niinku enää tiedä, mitä tapahtuu, mutta nyt tää alku pitäisi mennä vähän jouhevammin, kun mä jo tiedän, miten nämä kaikki systeemit tässä toimii. Yeah, this is pretty serious. I've had a distress call from Central. There's a situation and we have to fire up signal monitoring and relay systems right away. What kind of situation? I don't know. I'm assuming it's got something to do with this storm. Elikkä jossakin on tapahtunut jonkinlainen hälytys ja meidän pitää nyt pistää kaikki viestiyhteydet sun muut hommat päälle. Jotta saadaan hälytykset ja varoitukset sun muut ilmoille. Sehän on kiva kuulla. Okay. First one is due to appear in a minute or so. Have a quick read of that microfilm handbook. It should be on your left. Meidän vasemmalla puolella meillä on tämmönen mikrofilmi lukulaite. Täältä me löydetään sitten kaikki meidän taulukot, sun muut ohjeet, mitä meidän pitää tehdä. Mutta myöskin, jos olette pelaamassa itse, niin suosittelen ottamaan ihan kynä ja paperia, koska tässä pitää kirjoitella paljon juttuja muistiin. Tai ainakin kannattaa itsellä se auttaa. Whatever it is you're supposed to do. Kiitos avusta. No niin, katsotaan. Eli meidän ensimmäinen frequency, mitä me haetaan, on 1930 kHz FM-kanavalla. Eli tosta noin FM ja 1930. Me voidaan tosta myöskin hyppiä suoraan vaan näin. Tosta ja noin. Siinä on oikea paikka. 1930 ja päälle. 0, 14, 14, 9, 3. Elikkä ensin radio kertoo meille justiinsa sen koodin, millä me päästään tässä koneessa siihen viestiin käsiksi, tai ainakin näihin meidän niinku komentolinjoihin. Sen jälkeen me saadaan koodisana Abacus ja 3 linea, mitkä pitää kirjoittaa, joten katsotaan täältä sitten. Abacus, Abacus, Abacus. Hop, me ollaan liian pitkällä jo. Canvas, Mask, Kansas, Portfolio, Abacus siinä.
No niin. Sitten tästä zoomataan näin. Mä oon näitä tämmösiä mikrofilmilaitteita nähnyt tuolla niinku kirjaston kellarissa kyllä, mutta en oo koskaan päässyt tämmöstä käyttämään. Näinköhän ne kaikki toimii ja puhut samalla tavalla. Mutta kyssäri kuuluu, minkä takia näillä ei vaan kirjaa täällä? Ellei tätä pysty jotenkin päivittämään verkon kautta tai jotain. Tosin on vuosi 1986. Kuka tietää, mitä silloin on tehty? On received of these callback code, conversion operators must input the following command lines into the terminal and execute. Ja kyllä, tällä myöskin on merkitystä, että onko iso vai pieni kirjain. Eli system, sys.exe, de. Seuraava oli allocate, ja toi on muuten 0. Pitkän aikaa ekalla kerralla luulin, että se oli 8, mutta sitten mä vasta älysin, että hei, sä pystyt zoomaamaan näillä, niin 0. Jep, eli allocate 202A. Ja sitä seuraava, output log false. Mees alas. Menihän ne kaikki nyt oikein. Yes, hyvä. Ensimmäinen viesti lähti jömmistämään. So I think he did it right. Yeah. Next one coming up in 30 seconds apparently. Selvä, sitä odotellessa. I don't know what they're for. But I know we have to make them top priority or I'll get shit. Of course, don't worry, we'll keep on top of it. Paska valuu aina alaspäin. Okay, there it is. Creepy sounding things, aren't they? Okei, eli USB-kanava ja 3500. Katsotaan, me voidaan mennä tasalukuihin. Okei, otetaan se resettaa sitten. 26 14 01. Ja läpi. Radio pois päältä, ettei se häiritse meitä. Ja sitten meillä on koodi sana Chevron. Katsotaanpas. Chevron, Chevron. Kakkosella ei ole työkaluja tehdä näitä, ja koska kolmosen niin kuin mökistä tai tästä majasta on loppunut virta, niin jostain syystä se pystyy puhumaan meidänkaan radiossa, mutta se joutuu säätämään generaattoria pihalla. Tai sitten sillä on tietenkin niin kuin valot sun muut varmaan eri laitteissa, mutta meidän pitää hoitaa tää. Ja tosi kiva, että meidän mikrofoni ei toimi, niin me ei voitais niin kuin käydä semmoista kunnon keskustelua tässä, mutta kyllähän me lopulta osataan, eikö vaan? Vaikka sitten vahingossa. Okei, elikkä on received of this callback code, conversion operators must input the following command lines into the terminal, substituting any dynamic variables and execute. Elikkä toi ensimmäinen on ref init vz. Noin. Tokalaini on proc begin. Mulla ei ole mitään kärryä, mitä nämä command lineit tarkalleen on ja mitä ne tekee. Mä vaan teen niin kuin sanotaan. Jos joku siellä on oikeasti tietoinen ja perehtynyt näihin, niin osaatteko kertoa vähän, niin kuin selventää, mitä nuo lineit on, mitä me laitetaan tonne. Okei, get int ja sitten pitää laittaa nuo numerot. Katsotaan, eli get int ja x on toka y, eli me halutaan niin kuin toka viides ja kuudes numero. Sitä broadcast-koodista ja laittaa ne. Katsotaan se, elikkä toka, viides ja kuudes. Mennäs kuuntelemaan. 26, 14, 0, 1, 2. Elikkä 612. Jos se nyt ihan hako teillä on. Skadam! Sinne meni. Hyvä. Thanks, three. Just pushing this update to the transmitter now. Getting the hang of it, huh? Pikkuhiljaa onhan tässä nyt yritetty monta kertaa jo. What does GCS mean?
GCS? What do you mean? Yeah, no, this next one has come through with an additional note. GCS3 equals E1V1M1. I've not seen it before. Check the microfilm. Might be something in there about it. Listen, let me know when you're done with that one. I haven't heard back from the transport team and I'm starting to worry. Varmasti. Yhtäkkiä hälytyksiä kaikkialle ja me ei kuulla keltään muulta. Wow. Okay, that's different. Oho. Flashing red screen. Yeah, quite the warning sign. Shit. Something's going on. The last two must have just been testing the system. Tune it as normal and I'll see what I can find out once I get these goddamn lights on. Tämmöisessä tilanteessa ihan viimeinen juttu, mitä me halutaan, on vilkkuva punainen ruutu, mutta tsekataanpa äkkiä, mitä toi GCS-juttu voisi tarkoittaa. Koska täällä on sivu sillekin nimittäin. Katsotaas. Tarkennusta vähän. Noin. GCS. Katsotaas. Me saatiin GCS-3. Opens to verbal command, speech, or shout. Selvä. Opens to... Niku... Tää hälytyshän suinkaan ei voi olla liitoksissa siihen aikaisempaa tarinaa jollain tavalla. Koska siellä kyllä meni hälyt päälle. Anyway, katsotaas mitä meillä tässä seuraavassa on. Elikkä AM-kanava ja 11320. Button mash. Näin. Ja tässä on sit se homma, missä menikin hetki. Nimittäin tää on morsetusta. Katsotaanpas nytte. Mennään tänne meidän... Tossa on meidän morsetussivu. Käännetään se ympäri. Zoomataan pikkasen. Ja tässä vaiheessa mä tykkään ottaa kynä ja paperia ja yrittää funtsia tän. Otetaan, että se koodi restarttaa, niin voidaan sitten katsoa. Nyt se alkaa. Okei, no niin. 5 pitkään on 0. 1 lopussa 9. Se taisi olla 2-7 jälkeenpäin. Katsotaas. 0. Joo, se on 9. Joo, 2-7. Se taisi olla 3 ja sitten taas 0. Kuunnellas vielä kerran. 1 täppä, 3 täppää, 3 täppää, 2 pitkä. Joo, se oli 3. Okei. Eli se olisi niinku 09-77-30. Jes, päästiin läpi. Hyvä. No niin, sitten. Kansas on meidän code word. Ups, hitto, tää on ihan vinksi vonksi. Katsotaas. Joo, joo. Herkkä nupikka. Toi tohon keskelle noin. Zoom out. Vähän tarkennusta. Ihan vähän vaan vinos. Noin. Elikkä Kansas. Eti tässä nyt ihan ekana. Tää Chevron Dive, Sacrifice, Jennifer, Home, Saint Kentaur, Orange, Landscape, Whiskey, Canvas ja sitten... Tossa Kansas. Zoomataan siihen. Katsotaan noin. Tarkennus. Dodi. Okei, mitä sitten? Elikkä... Tossa on taas variableja mukana. X on isoin numero originaalista ja Y on pienin numero. Okei, no hyvä, että kirjoitettiin ne ylös. Me voidaan katsoa ne suoraan tosta. Point.pkg.x. Tosi häröää, että nää kaikki... Tää niinku käyttöjärjestelmäkin muuttui punaiseksi nytte. Joku merkitys sillä varmaan. X oli siis isoin numero, mikä olisi silloin 9. Ja toinen oli sama laini.
ja siinä oli Y, mikä oli pienin, eli se olisi 0. Niitä oli 2 kappaletta kyllä tuossa, mutta 0 olisi pienin. Ja kolmas laini on Sal, A ja 4, G. Okei. Katsotaas. Sal. Oliko se... Joo. Viiva A. Sitten viiva 4, G. Noin, se pitäisi olla siinä. Noin, hyvä. Ollaan saatu tää homma vähän paremmin vauhtiin. Okay, one, nothing has happened really, all good. What did you want? I'm about to head outside to look at this generator. My cabin is completely out. Listen, I just checked. Siellä on valot sammunut siellä. Kyllä siellä muut laitteet nähtävästi toimii. But I've had nothing. No responses either. Shit. The storm? I hope not. Three, can you monitor a range for me? They use an emergency signal somewhere between 8,500 range, FM. See if you can track it down for me. That's our supply for the next 6 months. If they turn back, what do we do? We can reschedule. I'm more worried that they didn't turn back. Otherwise, we'd be having a drink by now. The boat was called 20F. 20F. Oh, yeah, okay. 8,500 FM somewhere. See if you can pick up a distress signal or something. Toi on aika hyvä toi haitari, että se on niinku 8 ja 8500 välillä. Mut onneksi me voidaan aika nopeasti selata niitä läpi. Elikkä joo, se alus, mikä tois meille varusteita tänne fucking Grönlantiin, missä on aika vitun kylmä, niin on... Niistä ei oo kuulunut moneen päivään, vaikka niitä olisi pitänyt olla täällä jo. FM. Lähetäs menee vaikka ihan vaan alaspäin tästä, jos löydetään ne. Ootas, mennään vähän nopeampaa vauhtia aluksi. No niin, vaan kuunnella. Aha, okei, nyt se löytyy. Oh my god, that's them. It's a distress signal from supply vessel 20F. Please respond. Niin, eikö kukaan mies pysty... Onks mä ainoa, kello radio? Them? New York on... Are you there? Are you hearing this? Fallen. Lock your door, too. Three, do the same. What do you mean? Did you hear the I just got a call from Station B at the coast. Something is happening. I don't know what, but they said we had to lock up and stay in our cabins. Then it went dead. What are you talking about? Just do it. They're here. Ugh! Who are they? Voisihan kiva saada vähän vastauksia. Do we process it still? Yeah. As long as the GCS number is going up, we're helping a lot of people. Taas GCS. It was 3 last time, it's 6 this time. What does it mean? Oosh. That's good. Just process the signals. That's it in. Toi ei oo kiva, että tuntuu, että toi kolmonen ei kerro meille jotain. Okei, no niin, tästä eteenpäin mä nyt en tiedä, että mitä tässä tapahtuu. Tonne meidän pitäisi mennä, mutta mä löysin täältä yhden mielenkiintoisen lähetyksen vielä viime kerralla. Katsotaanpa, jos mä löydän sen vielä. Come on, kyllä se oli täällä jossakin. Pelkkää suhina. Voiko ajatella radiolla kuunnella edes musiikkia? olkoot. Ihan sama. Okei.
Elikkä seuraavaksi me halutaan LSP. Katsotaan tosta noin. Ja 6970, joten tästä vaan skipperuu. 6900. Ja... Echo. Näin. Nyt me aletaan kuulemaan NATO-aakkosia. Mike. Zulu. Sierra. Hotel. Bravo. Echo. Okei, eli Mike, Zulu, Sierra, Hotel, Bravo, Echo, MZSHPE. Sierra, Hotel. Ois sinä hiljaa hetki. Eli nyt meidän pitää muuttaa nämä NATO-aakkoset numeroiksi, jotta me saadaan se koodi, millä me päästään sisään. Katsotaas, meillä on täällä jossakin sillekin semmonen kääntöpöytä. Katsotaas. Aha, se on tossa noin. Katsotaas. Itseasiassa ei oo. Toi vaan näyttää meille ne, mutta noi itseasiassa muistaa Intistä noi. Siellä käytiin noita NATO-aakkosia läpi. Niitä itseasiassa käytettiinkin aika aktiivisesti meille. Katsotaas. Elikkä meidän signaali oli, se taajuus oli 6970, joten me katsotaan tästä toinen oikealla, ja me yritetään nyt löytää vaan ne numerot tähän meidän kirjainyhdistelmään. Eli vaikka toi H nyt tosta. H on 10. Joo. B on 4. E on 7. Sitten kelataan tähän näin. M on 15, Z on 2 ja S on 21. Okei, mä mun mielestä katsoin ne oikein, katsotaas. 15, 22, 11, 0, 4, 7. Läpi, yes, hyvä. Jotain kivaa musiikki, olisi kiva saada tuosta vaan niinku... Keskitytään nyt tähän. Ihmiset tarvii meidän apua. Jossakin, jotenkin. Ainakin saadaan viestejä eteenpäin. Eli... Kentauri. Selvä, selvä. Ups, vähän ehkä ylemmäs. Noin, zoomi ja... Noin. Okei, okay. Sibling, Chevron, Drive, Sacrifice, Hennifer. Home. Siinä. Siinä se on. Okei, tää näyttää ihan simppeliltä. On received of this callback code. Conversion operators must input the following command lines into the terminal, substituting any dynamic variables and exit. Hetkinen, variable. Onks tässä variableja? Ei tässä näyttäisi olevan. M, status, R. Okei. Okay. Katsotaas. Noin. Hetkinen, tossa ei kai oo väliä ton pisteen jälkeen. Command, str, z. Ja H, grid, ja toi varmaan on tupla V, luulisin. Joo, se on tupla V, iso tupla V. H, grid, iso tupla V. Meneekö läpi? Yes, hyvä. Mulla on tulessa. Mä tykkään tästä punaisen määrästä. There's something I don't know what I'm looking at. Cabling? One, I can see something above Three's cabin. One of the power lines down. One, are you there? Ah! Mitä vittua? On, mutta en mä pysty vastaamaan sulle. Fuck. What the hell is that?
Ei kun niin, se puhui ykköselle, ei mulle, aivan. It's above me. Shit, it's above me. It's over station 3-2. They're here. What's here? Jesus one, what the fuck is out there? Sano nyt! It's fine. Ei, sano mikä siellä on! Ai, ykkönen meni. Shit, here's another signal. GCS7 equals E1 V5 M1. One, what the hell? It's flashing urgent. Ykkönen ei nähtävästi halua vastata meille. Me ei muistettu katsoa muuten, mitä noi uudet GCS-koodit meinaa. Katsotaanpas tästä nopeasti. Onhan meillä aikaa. Ei suinkaan, että joku yhtäkkiä putosi meidän mökin päälle. Elikkä ensin oli kolmonen, sitten meillä on kutonen ja nyt seiska. Mitä ne tarkoittaa? Obeys commands for movement. Seiskaa me ei edes nähdä tässä. Nää on tyhjiä. Mikä tämä on? What the fuck? Voi pojat. Okei, annetaan sen olla vielä. Okei, katsotaas mitä me voidaan tehdä tuolla meidän seuraavalla koodilla. Okei, USB:hen 8150. Ups. Word reference sacrifice. Miksi näillä on noin paha enteisen kuulosia koodisanoja? Come on. Okay. Guys, are any of you walking around in that storm? That's crazy. You'll get yourself killed. Nelonen. No one is outside. You're seeing things, four. Aina muut asematkin alkaa puhumaan. Meitä ei ole ainoastaan kolme tää. Tai no, ykkönen meni hiljaiseksi just. Onkohan noin muut huomannut sitä? Okay, sacrifice. Landscape, orange, kentaro. Tossa. Okei, oi pojat, katsotaas nyt. On received of this callback code conversion operators. 3. Number station 3, this is station 4. Do not go outside. Don't go out there. Stay inside. Lock up. Do not go out there. Selvä. En oo menossa ulos. Kiitti vinkistä. Okei, okay, rot x ja sitten variable x. Okei. Okay. Ja milläs perusteella nämä variablet tulee? X, numbers, one. Guys, I'm shutting down station 5 and getting the fuck out of here. They took 6. Station 6 is fucking gone. Those things just ripped it out of the ground. Hitto, sehän kuulostaa mukavalta. Miksei kakkonen puhu meille enää? Okei, okay, no niin. X numbers 1, 2 and 3 from the original broadcast represent a longitude. What? From the original broadcast. Hitto, en mä kirjoittanut sitä ylös. Pitää kirjoittaa se ylös, pikkuhetki. 1-8-9-0-4-5. Okei, okay, hyvä. Nope. Älä puhu mulle. Noin, hyvä. Okei, eli se on
Se on ykkönen, olettaisin. Toi mitä me etsitään. Noin. Katsotaan itse asiassa. Se on väärin. Perkele. Vai pitääkö olla sulkeissa? Ei, okei. Mä tein jotain väärin siinä. X numbers 1, 2 and 3 from the original broadcast. Eiku niin, ensimmäinen, toinen ja kolmas. Eli 189? Sitäkö se meinaa? Mä haluan varmistaa eka, että mä ymmärrän tämän, miten tää toimii. Mä menen sitten noihin muihin vasta. Nyt se on, okei. Okay. Nyt se on oikein. Selvä. Now I got it, boy. Okei, okay. Actuate Y. Rotate actuate point. Joo, no, joo, mä annan tällä hetkellä, mä pistän viestinä eteenpäin, siis koordinaatteja selvästikin. Actuate.y. Ja se on, eli 4, 5 ja 6, eli silloin se niin 4, 5, 6 ja 0, 4, 5. Noin, ja sitten viimeinen. Okei, okay, point.1z. Ja authorization word from Appendix C. Missähän helvetissä? Appendix C. Appendix A, Appendix C. Oh, fuck. Okei. Okay, no niin, nyt me päästään tutkimaan tätä. Katsotaas. Okei, se on toi process total of broadcast numbers. Ootas nyt. Tässä pitää olla oikee velho nytte. Mun mielestä me mennään tossa täällä, eli toi process total of broadcast numbers. Okei, eli lasketaan ne yhteen. Onneksi mulla on laskin. Katsotaas. Tästä tuli just mielenkiintoista. Hyvä, että saatiin se alku pois alta. Nyt päästään yhdessä pähkelemään näitä oikeasti mystisiä juttuja. Total, onko se enemmän kuin 30? Katsotaas. Hetkinen. Joo, eli 1 plus 8 plus 9 plus 0 plus 4 plus 5. 27. Se ei ole enemmän. Joten Pauli. Huh. Ai, mä vaan varmaan ymmärsin tota väärin. Siis total, eikö se meinaa, että ne pitää ynnätä yhteen, eikö vaan? Okei, joku siinä menee nyt vituiksi. Eiku, ups, sorry. Mä skippasin yli. Anteeks. Menin ihan tuolla. Se on Alexander. Joo, sorry. Mä vähän katoin väärin. Meni vahingossa tonne Pauli. Eli Alexander. Katsotaas. Ihmeen hyvin ollaan saatu olla rauhassa vielä tähän asti. Yes, noni. Okei, mitäpä sitten? Three. James. The last signal hasn't sent. My terminal is going crazy demanding a response. Error. Mix. I think the wind has misaligned the transmitter or something. We need to go out to it. Ai niinku antenni vinossa vai? Please, James. I'm sorry, but I can't get out. I'm trapped. You'll still be able to hear me though. Go. Go. Ulos! Miks? Kuka? Mitä just kävi? Onks mä...
Onks mä ylös alas? Mitä helvettiä? Wow. Mä pääsen ihan oikeesti... Okei. No toivottavasti se lähetin ei oo kovin kaukana. Mä en tykkää tästä miten zoomaantunut tää on. Mä kuulen koko ajan jotain outoja ääniä, enkä mä usko, että ne lähtee musta. Vitun paskat radiomastot, saatana, tekisivät ne kunnolla. Ihan kuin joku seurais mua. Kyllä on pitänyt vaikeeseen paikkaa tehdä, voi helvetti sentään. Ihan kuin joku olisi nykässy mut ulos sieltä mun kopista. Mut miksi ne jätti mut rauhaa sen jälkeen? Meneekö tuolla jotain? Ehkä se ääni, mitä mä luulin, tulee vaan noista naruista ja lipuista. Toivottavasti. Enkä mä heittänyt vaan massiivista ympyrää justiinsa. Aha. Okei, Onks mä tehdä jotain? Ei näyttäisi pelittävän. Siitä se päälle. Oh, damn. Kunnon myräkkä täälläkin. Okei, B1 toimii. Missä se toinen on? Seurataan tätä johtoa ehkä. Power 1, power 2. Noni. Kohta pitäisi pelittää taas, saadaan viestit eteenpäin. Mä haluan äkkiä takas sinne mökki. Tosin niistä radiolähetyksistä päätellen nekään ei ole mitään turvallisempia paikkoja. Yes, okei. Vihreätä näyttää. Oi, että kun on kiva ääni. Okei, voidaanko me... Voidaan lähteä takas. Miksi? Mikä on? Mitä kävi? Hetkinen, oliks noi autot tossa viimeksi? Jesus! Mikä tot ääntä pitää? What are you doing? James, please. Mikäs? Kuiskaaks korvaa jotain? He's coming back. Joo? Puhutteks te musta? Mikä se oli?
Tuossa meni jotain, ihan varmasti meni jotain. James, everyone is waiting on you. You need to wake up. Mitä täällä tapahtuu? These machines, they are your lifeline. Follow them. Please. Mitkä koneet? James, go to them. Tell them what happened. Mitä? Mr. Asian, can you hear me? Mitä tää on? Häh? Welcome back. Toi huone. Toi huone oli... Toi huone oli se... House Abandon. Mitä? Onks tää... Kenties kaikki jotakin sellaista, että... Alienit on ottamassa... Ihmisiä haltuu? Niinku... Pellelee niiden aivoja ja muistojen kanssa? Jos niinku... Jos toi House Abandon... alkaa ton The Station-prosessin jälkeen? No, ehkä me saadaan jonkinlaisia vastauksia tuossa neljännessä osassa sitten. No siinä oli Station Process. Se oli, no sekin oli kieltämättä mielenkiintoinen, mutta se oli näistä ehkä työläin kuvata justiinsa siksi, koska siinä piti. Niin kuin mä pelasin sitä niin kuin pitkän pätkän jo, totuttelin siihen niiden saakelin koodilappuja sun muiden lukemiseen, että varmasti meni kaikki ok. Mutta toi loppu oli paha. Siis se vainuharha. Hyi olkoon. Pitää näitä Last Session varmaan pelata sitten jossakin vaiheessa niin kuin taas oikein yö myöhään, että ihan varmasti meikäläinen saa jonkin sortin tahtihäiriön tai vastaavaa. Mutta tähän asti meitsin suosikin on ollut tuo Lab Conduct kyllä, niiden masinoiden säätely sun muu. Siis nämä on kaikki tehty tosi hyvin, nämä on tosi semmosia niin kuin autenttisen olosia, että sun pitää itse manuaalisesti lukea kaiken maailman lappuja ja sun muita katsoa, että kaikki napit ja koodit menee oikein. Saa nähdä, mitä tuossa Last Sessionissa sitten tapahtuu. Mutta hei, kiitos paljon kaikille, kun katsoitte. Ja nähdään ensi videoiden parissa. Mutta hei, kiitos paljon kaikille, kun katsoitte. Nähdään taas uusien videoiden parissa. Kiitos ja morjes!